Seuraava biisi onkin sitten vähän uudempaa tuotantoa. Vedetään ihan tähän alkuun, eli meidän tähän ilmestyy siis toi uusi levy, 13 Ways to Go. Sitä saa tuolta nurkasta ostettua sitten. Kannattaa käydä hakemassa, se ei ole kallis. Seuraava biisi on sitten rankempaa, minkä on ennen totuttu. Biisin nimi on The Detonator.